Moro suoksi tällä tervetuloa virkipariin pääfarmille. Tänään me levelupataan tasolle 100. Seitsemän vuoden odotus päättyy tänään helatorstaina, torstaina samana päivänä, kun ristuskin taivaaseen astu, niin me tehdään sama temppu hetken kuluttua. Meillä on matkaa sinne vielä, kuten näemme, niin näyttäisi, paljonkin, mutta täällä lymyää ää, salaisuus täällä farmipassissa, nimittäin me ollaan pistemäärässä 464, fyyra, seks, Eli meidän pitää vielä tehdä kaksi tämmöistä tehtävää. Mutta ei hätää, ei hätää. Meidän pitää lähettää yksi paatti ja kerätä vielä kolme tuotetta kohteesta hunaja linko. Eli toi noin, täällä on valmiina yksi. Sitten me pyyhkästään tästä. Ja me pyyhkästään tästä nämä kaksi. Eli yksi, kaksi. Nyt se on tehty. Jäljelle jää kaksi timanttia joita me tarvitaan, koska se paatti ei ole vielä saapunut, mikä me tarvitaan tuohon viimeiseen tehtävään. Meidän pitää nopeuttaa sinulla jalokivillä vielä tosta. Mut nyt me noustaan kevyesti päälle 525. Joo, eli nyt se seuraava, kuten mä laskin, riittää meidät saattamaan tämän passin loppuun saakka. Yksilöt hyvät. Eli yksi laivatelaus pitää vielä lähettää. Siihen menee kolme timanttia. Ja mulla on kaksi. No, ei anneta sen nyt haitata. Palapelin pala, 69 000 XP, kolikkopuusteri, nuija, kaksi paletta ja laajennuslupa. Tipu -kuponki. ja sit siinä se on. Meidän pitää sitten odottaa. Mä en tiedä kauan, kun meidän pitää odottaa ennen kuin me saadaan sieltä se helkkariin paatti nopeutettua. Vaikuttaa sieltä, että tästä muodostuikin ää, Hankalampaako mitä mä kuvittelin. Yllätys, yllätys. Täällä on meillä jonkin sortin koriste. Se on tuota, niin, niin mehiläisvalot. Ja voitte varmasti kuvitella, että, että helkkari soikoonta näyttää hienolta. M Ai se näyttää, joo kyllä se näyttääkin. Mä luulin, että se on taas se perinteinen, että tää on niinku aidan palaisi tulee pelkkä pylväs, kun sitä on vaan yksi, mutta tulikin ihan tämmönen kunnollinen. Kiitoksia, tää, tää oli hyvä, hyvä tuota noinaan niin löytö. Mitä ketä mä nyt kiitän varsinaisesti, mutta Kiitetään nyt pois. Mä rupesin tuossa lyhyellä matikalla laskemaan, että koska se tuohon kahteen timanttiin laskee toi nopeuttamiseen vaadittava, vaadittava noin vastine. Mut, mut eihän mä oikein päässyt sitä selvyyteen, koska se menee vähän oudosti tässä. Mutta sä täytyy vielä työstää aika lailla näitä eri, eri systeemeitä kyllä. Mut mitä me voimme oikeastaan tehdä, kun me kuitenkin sen meinaamme tehdä, niin on ostaa tää farmivassin yläosa. Mä Teen tämmöisen lupauksen, että on viimeinen kerta, kun meikäläinen ostaa tässä pelissä mitään ikinä. Koska nyt me päästään tuonne tasolle 100, niin siitä eteenpäin mua ei ki... Otetaan dynamiitti, mutta talteen sehän voi nimittäin parhaassa tapauksessa niin antaa meille jopa timantin. Vai mä en tiedä, voiko noin dynamiitit antaa. Vai onko se ainoastaan hakut ja lapiot, mitkä niitä... En tiedä. En tiedä, mutta kuitenkin kokeillaan nyt uudestaan vielä mennä. Tämä ei ole nimittäin myöskään aina toiminut, tämä Helkarin osto ostosysteemi. Että jos nyt tänään käy sillä lailla, että sen jotenkin skämmää mut uudestaan, niin mulla menee ihan motiva tune. No niin. Kyllä, meillä on se. Se toimii. Kiitoksia. Eli nyt käydään lävitte täältä ihan alhaalta lähtien, mitä kaikkea vielä lymyä lisäpaikka rekkapyynnölle, onnenpyörän lisäpyöräytys, tommosia kasveja, palapelin pala, paattiapu, tipu kuponki, paattiapu mutta kohta hy tärkeä, öö, maa kirjoja, kipaletta, tankkauspyörä, Kisä nollaus, loistava löytö, öö, sitten kyläapu, öö, lisäpaikka kiihdyttäminen, lainuslupa, lisäpaikka koneelle, ota sokerimyllyyn, se 000 kolikkoa massia, tuommoinen palo, palomia palomies sami, kybärä, moottori, kybärä, Ää, sitten niin, niin, etu meijeri, ota käyttöön lisäpyyntö. Se on muuten ihmeellistä, että mulla on ollut lisäpyyntö tässä kuussa jo, vaikkei mä oon tuota, varmaan vielä unlokan, tai en ollut vielä silloin unlockannut. Onko kaikilla muillakin sama, että se jotenkin toi on ihan turha nyt tuo lisäpaikka tolle pyynnöllä, kun se on siellä joka tapauksessa, ainakin mulla oli. Oliko se klitsi vai onko se kaikilla? Kaikilla on nyt niin sama laulu sitten, mutta olen nyt lähettänyt lab -lab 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 niin tommosen timanttilahjan. Harmi, kun mä en voi itse lunastaa sitä pois. Siinä se on mun mielestä, se on, mä vähän tyhmä. Ei, mä kuitenkin olen sitä maksanut, niin kai lua, mä edes saisin yhden annoksen ottaa itse siitä. Me ei, eipä tietenkään, eipä tietenkään. Miten se niin päin menee? Tuo <köh> noina, niin... <köh> kisatilanteen päivitys, yksilöt hyvät, pasatilanteen kiivitys. Me ollaan siellä 10. 8640 pistettä. Kolmas siellä oleva naapurusto on ää, Milankova Farma, Slovakian Czech. Ää, ja he painelee kaukana. Meillä on kisoissa tällä viikolla meikäläinen Halla, Emil ja Atte. Atte ei ole vielä tehnyt mitään. Emil on tehnyt neljä. Halla on melkein maalissa. Mä olen tehnyt seitsemän. Mä otin hirveän tahdilla, aloitin avauspäivänä, mutta sitten eilen keskiviikkona mä en tehnyt, tehnyt mitään. Ja nyt mä valittiin äsken itselleni tämmöisen auttamistehtävän. Ja odotellessa me tämä numero laskee kahteen. Nimittäin me ei mennä osta, vaan nyt me odotamme kärsivällisesti, että se tulee kahteen. sitten me saadaan se paatti, sitten me täytetään se paatti ja sen jälkeen me päästään sille sataselle vihdoin ja viime. Ellei me sitten löydä jostain chestistä timanttia, sitten me vielä nopeammin. Se tässä olisi toivon kipinä. Yritin äsken kaivaakin tuolta kaivoksesta niitä timantteja, mutta eihän niitä tullut sieltä tietenkään. Tietenkään. Sieltä tuli tommonen. Tosiaan meikäläinen aloitti heidän pelaamisen elokuussa 2016. Mä olen ollut siis hidas. Olen ollut hidas. Melkein seitsemän vuotta. Mä väitän, keskimääräinen etenemään tasollisessa kestää näitä viisi vuotta. Toisaalta en mä kyllä tiedä mihin laskee, kyllä kaikki yksilöt, joita mä tunnen, ei ole päässyt läheskään viidessä vuodessa vielä sinne. Että tota, se on, se on vähän kyllä mielenkiintoista. Nykyään se on tosi siis helpompaa, kun on kaiken maailman tripla XP ja dupla XP -tä ja tämmöistä, niin että, jotka on niin kuin äsken aloittanut, aloittanut pelin, niin, heillä on sitten vähän helpompaa. Ei sinänsä mitenkään vaan niin valittaisin tätä, tätä, työtä, mikä tähän on vaadittu. Päinvastoin, tämä on ollut erittäin hieno, erittäin siis hieno aika. Siinä on virvotus. Mutta mä pitää muuta tähän vielä löytänyt. Ne löytyy tuommoinen Celina-yksilö, Sch löytyi sieltä kuunloisteen varmi, Kävi hirveä tjäkäri silloin tiistaina noiden auttamisen kanssa, tuli ovista ja ikkunoista niin virvotusta vastaan. ja tarjoltiin suorastaan, että kastelee meikäläisen pensas, että olen tässä tarjolla. Niin mä sitten niin, niin sanoin, että ...utas siitä. Toi Halla on täällä, siinä on paattipyyntö, mikä tää on? Kikherne. Passion piirakka. I hate that with passion. Tuota tuotetta. Uh, fazenda Machado. Portugies. Mut se ei meitä auta tässä. Alisa löytyy täältä. Mitäs hän sanoo? Siellä on meillä kyläpyyntö. Tai että virvotuksia ei löy. Pitäisi ehkä mennä vaan tonne lehteen nyt rohkeasti. Kattele ja koittelee sitä onnea. Onnea sitten. Ei se oo se vieläkin kolme timanttia. Mä luulin, että se olisi, se olis tossa nyt yhden kohdalla mennyt alaspäin. Nyt ollaan vähän ylähuuli pyöreen. Ja molemmat huulet pyörein tässä. Ellei me nyt sitten löydä jostain jostain, niin... Onko mulla mitään tapaa? Kyllä mulla tapa on, hei. On tapa oltava. Tällä farmilla on sen Gregin kylpytakki-episodin myötä 105 timanttia. Kaksi päivää ilmaiseksi. No ei tarvi timanttiakaan käytellä. Nyt vaan otetaan hakkuja tältä yksilöltä. Ja sitten kuten arvattekin, niin siirretään ne hakut pääfarmille ja yritetään kaivoksesta napata yksi timantti. Se on kaikki, mitä me tarvitaan tässä. Sieltä tulee Alfred the Postmankin. Hauska tavata Alfred the Postman, jonka kanssa meikäläinen myöskin otti vähän yhteen tuossa, tai oikeastaan hänen luojiensa kanssa meikäläinen otti vähän yhteen tuossa muutamia muutamia sitten, kun mä tarjosin semmoista pelin kehittämis ideaa heideille, että pitäisi jatkossa käydä sillä lailla, että se Alfred ja Postman tulee kahden minuutin välein, hienon animaatio on kerran täältä, aina kun sanomalehti tulee uudestaan. Niin se Alfred ja Postman tulisi ja löisi sen, niinku uuden sanomalehden aina, niin ottaisi se vanhan pois ja löisi sen uuden aina kahden minuutin välein tähän. Nyt jälkeenpäin, mä en tiedä mitä järkeä siinä olisi olis ollut, mutta tota noina, niin, ehkä vaan, että se jotenkin hienompi animaatio. Tai että hienoa, että se niinku, tulee koko ajan, mutta kyllähän se, se niinku, väsähtää siihen tietysti se Alfred Postman, hän se jaksa, ei kukaan semmoista rääkkiä jaksa kahden minuutin väliin pyöriä Eli koko maailman lehde pitäisi ehtiä hoitamaan, se on vähän niinku joulupukki, että on vähän niin, kuin, vähän niin kuin kiireitä, kun pitäisi koko tellus pyöräyttää ympäri aina lyhyessä aikajänteessä. Niin kyllä siinä tarvitaan, ei mikään reki kyllä auta, täytyisi ottaa joku ihan niinku tämän vuoden Red Bullin F1-auto pitäisi ottaa, että sinne ehtisi pyöräyttämään koko systeemi. sitten tietysti nämä vesistöt on asia erikseen. Tässä tietysti, mä en tiedä meneekö joku silta ilmeisesti menemään. mä en tiedä miten vaan se paatti navigoi sen silloin aina, että jysäyttää, kun se onko se kerta jysättänyt sitä niin suorilla niin lävitte, ja sitten silta on lakannut olemassa siinä keskeltä, mä en tiedä, mikä siinä on niinku sitten käynyt, mutta joku silta näyttää menevän, kun katselee ihan tuonne vasempaan reunaan, en, en, ollut tuotakaan ennen havainnut. Onko meillä nyt hakkuja? On. Me myydään ne yhdeksän hakkua veke, palataan pääfarmille. Tämä olisi ollut kyllä paljon järkevämpää tehdä silloin, kun olisi kaivostehtävä käynnissä. Ja nyt itko markkinapaikalla. Nyt se on kaksi joka tapauksessa. Eli mä hommasin aivan turhaan ne mun timanttini. No käytetään myöhemmin jos johonkin järkevämpää tarkoitukseen. Sieltä tulee paatti. Viimeinen paatti ennen tasoa 100 on tässä. Siellä on siis kermaa, noita mansikkahuimia kun punaisia huiveja ja sitten niin, niin jotain helkarin piirasta täällä. Mausteista pastaa. No niin, watch this. Yksi, kaksi. <coughs> Nyt sä meillä saattaa olla vielä piru irti, mä, mä, mä joudun varoittamaan. Täältä tulee 30 minuuttia. Tässä on kaksi nyt meillä on uusi, uusi, syy lähteä tänne. Antakaa kaksi timanttia meikäläisille näistä yhdeksästä hakusta. Yksi. Yksi timantti. Ei ole kyllä paljon tyhmempää kun käyttää nämä hakut tämmöse. Nyt se kärsimättömyys iskivaa vaan meikäläisille. Mä olen seitsemän vuotta ne odottanut sitä tasolle sata ja Nyt mä en sit jaksa enää odottaa 37 minuuttia. Siihen, siihen mä sen rajan nyt hei veni pahoittelut nyt vaan. Ei me taideta nyt saada. Kyllä, sieltä se tuli. Sieltä se tuli se toinen timantti. Oh, siinä oli timantti. Antakaa se nyt. Miksi sulla näkyy edelleenkin yksi tuolla oikealla? No niin, nyt se tuli. Yes. Speed up. Sä menet siihen. Täältä tulee 10 minuutin päästä uusi. Se saattaa vielä lymytä siellä. Mitä me nyt teemme? Koska meillä nyt on kaiken näköistä. Meillä on toi paatti apu. Ton, ton me teemme. Sitten on myöskin boosteri. Tää on aika vaikea homma nyt, hei silti. Vaikea homma. Jos mä kysyn, että punaisia huiveja tai mausteista pasta. Kysytään ihan kylmä viileesti tosta. Sitten meidän täytyy lähteä kohta rakentamaan, miten me tämä, tämä, ei ole mikään ihan niin kuin palikkatesti nyt, vaan tämä on aika vaikea homma. Mistä me pyydetään apua, että me saadaan tämä paltti lähtemään? Koska ei mulla tietenkään ole näistä nyt mitään, paitsi mä saan kohta yhden tommosen täytettyä. Täytettyä sitten. Mutta että... menee. Mulla on kyllä täällä kaiken näköistä kiihdytintä. Tämmösiä. Että tämmönen me käytetään heti, kun me vaan saadaan joltain yhtiöltä jolta vastaavasti, onko heillä mahdollisesti jotain punaisia ja taimausteista. mausteista pastaa. Täällä on joku yksilö paikalla, mutta mä en tiedä mitä hän täällä tekee, kun hän ei edes vielä kerätä tota meikäläisen tarjoamaa timanttilahjaa. Niin, niin. Voisiko hän nyt ystävällisesti tehdä jotain hyödyllistä elämällään? Tässä. Pahoittu, mä käyn vähän kireenä tässä, mutta tää on nyt paha tilanne, koska koska tässä nyt on semmonen vaara, että tämä hieno level 100 level up video menee penkin alle, jos nyt tekniikka tyri, koska mä en ajatellut, että se kestää näin kauan. Koska mä luulin, että se on selvä homma. Mutta totta hemmetissä se lykkää mulle semmosen nyt, että ne on yhdeksän kermaa ja sitten on neljä, neljä boksia per itemi vielä täällä tai niinku per lajike. Niin se ei helpoksi tätä halunnut mulle tehdä, se nyt on ihan se ei ole mikään yllätyskään. Nyt joku ainakin keräsi sen timanttilahjan, mutta onko nyt helkkari soikoa jollain antaa mulle punaisia huiveja tai mausteista pastaa? Tai jompia kumpia? Käydään se vielä vilkuilemassa. Oho. Me pois mun tontiltani tarjoilee kerman. Kiitos itselleni. Nyt me pystytään täyttämään toi. Kukaan ei ole vastannut. Niitä on nyt siis kahdeksan. Huiveja, mun täytyy nyt vaan lyödä tonne tommonen huivipyyntö, kun muuten nyt ne ei, ne ei ilmeisestikään ole heräämässä tähän. Onko mulla Tomi-boosteria? Ei tietenkään. Alright. Ei hätää. Nyt me viilesti pyydetään punaisia huiveja. Tosta. Ja nyt se hävisi yksilön paikalta jo kokonaan. Sitten jos me saatasta punaisava, sit sehän sitten se ratkeisi se homma. Mun suovit on ne helpoimmat tuotteet. Mä teen nyt sillä lailla, että mä. Pyydän näissä apua. Mulla pitäisi olla se neljäs täällä nyt. Kyllä. Ja mulla on vielä viideskin loistavaa. Ja sitten on kyllä nythän se auttaa, koska nyt me vaan pyöräytetään tästä tää helkkarin boosteri päälle, aktivoi. Noniin, nyt. Nyt ei tarvi muuta kuin lyödä mainospöytään, tai tänne kojulle, johonkin oikein mehevään, nyt ei ole väliä. Ota kymmenen sahaa yhteishintaan, yksi kolikko. Ja sitten, countdowni alkaa. Kun tämä paatti on valmis, niin me päästään levelille 100 se farmbasin kautta siis. Tässä on nyt viisi eri, viisi eri, tuota, no, niin boksi. boksia, kuten nyt olette varmasti havainneet tässä, mitä pitää vielä täyttää. Neljä tuommoista mausseista pastaa. Ja sitten on tuo kermapyyntö. Se kermapyyntö on olettaen, että on, että on kaikkein vaikein, koska 9 versus 1 on ihan helppo laskelma. Mutta että saas nähdä. Välillä jos jotain oikein hyvää, niin sitten ne niinku menee niin onnensa kokkoraille, ne unohtaa se huutomerkin olemassaolo niin täysin. Sekin on tässä nyt mahdollista toisaalta. Täytyy toivoa, että näin ei tällä kertaa tapahdu. Vielä ei ole ainakaan yksikään yksilö saapunut meikäläistä auttamaan. Okei, mennään me auttamaan nyt muita. Ehkä sitten saapuu se apu sieltä jossain kohtaa. Mulla on tasan yksi virvotus löydetty. Täällä on lisää! Mutta missä niitä lymyää täällä? Varmi, siellä on. tuli taaskin ainoastaan yksi kappale. Se on joku kiraus tässä, aina kun ne rekordi lyödään päälle ja lähdetään ottamaan sitä tekemään, niin eihän sitä tule mitään. Ei sitten kerta kaikkia mitään. Sitten kun sä luet rekordin pois, niin Johan alkaa sitten jälleen puut heilumaan ja pensaat. Täälläkään ei ole mitään. Seuraava yksilö. Se on täällä näin tämmönen myy ja tämmönen taimaalais, väitän sitten vietnamilaisyksilö jopa. Jompikumpi heistä näistä tuota, itäasialaisyksilöistä. Fazenda Aleup Up ei auta meitä nyt. Bia on täällä level 104. Paatti pyyntö, mekko pyyntö, hillo ei auta. Itku markkina paikalla. Tuollakaan ei ole mitään kuin niitä, jotka ei kuitenkaan heilu. Seuraava farmi, joka siis huutomerkin ei löydy enää lainkaan tuolta lähden puolelta, vaan meidän pitää nyt mennä tsekimään taas täältä näin. Halla! Hallaa, se oli monta kertaa pelastaa. Miksi sitä hallaa nyt näy missä? Silloin on ainoastaan tää täällä, mitä virvoituksia mä en täältä nyt löydä sitten. Täällä on myöskin Ricky Burnett. Mutta ei ole se taas klitsaa, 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 klitsaa. Tässä se antaa vaan johonkin auttamiseen itselleen. Tai jollekin toiselle noita virvoituksia. sitten. Joku tämmönen siinä saattaa olla taustalla. Ei vieläkään siis. Kyllä Piru on meikäläisen perikö. Mä, mä tiesin, että tämä saattaa mennä näin vaikeaksi. Kun heidän jumalat, jos ne on olemassa, niin hän on koskaan helposti niitä level Nyt kun meillä on tää level 100 näin lähellä, niin totta, totta Pirussa se haluaa niinku kaiken, kaikki kivet kääntää estääkseen meikäläistä sitä tekemästä sinne yltävästi. Mulla on 34 sahaa, vaikka mä äsken myinkin 10 yhdellä koikolla pois. Mäpä lähden nyt kaatelemaan näitä. Saadaan vähän tilaa tänne farmin itäosiin. Voitaisiin istuttaa jotain. Tehdään tämmösiä ilmastotekoja siis, kylvetään niin hiilinieluja, niin saadaan sitä myötä niin, kuin, niin, niin ehkä no jumalat kääntymään meidän puolelle ja sitten joku tuleekin auttamaan yhtäkkiä. Sitten sinne ilmaantuu se valkoinen lintulajike tuonne meidän sinne maastolle ja ilmoittaa, että nyt on meikläinen on valmis lähtö tai se, se lintu varsinaisesti ei ole se mikä se on niin etunenässä valmis lähtöä, vaan se paatti, mutta se lintu sitten indikoi, että et, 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 se paatti on niin kuin nyt tullut, siihen tilanteeseen, että mä voin lähteä kohti auringonlaskua. Aurinko niitä laskee läntä ja länsi on vasemmalla ja kuten näette, niin tämä osoittaa tuonne vasemmalle toi paatti justiin tällä hetkellä. Se riippuu tietysti, että laskeeko aurinko aina länteen riippumatta siitä, että missä päin maailmaa ollaan. Kai se näin on. Kai se näin on. Mutta sitten on taas eri asia on, on, British Empire, jossa aurinko ei laske minnekään. Tai näin ainakin joskus oli. Et siellä ei voitu tämmöistä käyttää. Täällä Suomessa voidaan kyllä käyttää. Käyttää tuota. Tuommoinen ruukki tarttu sieltä vielä mesenaattiin. Kohta on kyllä viisi minuuttia ja mennyt, me saadaan tuommoinen seuraavakin yksi heittää. Tässä joudutaan yksin, uurastamaan, ei siinä mitään, mä, tämän. mä hoidan tämän, hoidan tämän. Mut en kyllä lähde enää ostelemaan mitään, jos ei nyt ihan pakko ole. Mausteinen pasta. Mä rupesin kelaamaan, että onko mulla pasta keittiötä. Ja sitten mä lopulta päätin, että mä selvitän sitä ollenkaan, sitä, että onko mulla pasta äh. On mulla pastakeittiö. Kun mä menin sekaisin, pastakeittiö ja pastakone. kone. Pasta keittiö on näin ollen... Ei. <coughs> Tää. Tää. tässä. Vausteinen pasta. Juu, morjentes. Ei tullu mitään. Ei tullu mitään. Seuraava. Tungetaan se nyt. Ota... Nyt pistetään ihan täyteen hintaa tosta noin. Kymmenen teipirullaa. Yhteishinta on 2700 euroa. Alvi on messissä. No niin, seuraavaksi nyt lähdetään jälleen odottelemaan. Yksi, kaksi, kolme, neljä. Ja vielä ei tule viimistä. Nyt ollaan liki. Sieltä tuli joku diagonai, tarkoitan joku aasialaisyksilö leveliltä 222 tuli paikan päälle. Ja, ja Anto meikläisille siinä, nyt, nyt on liki, nyt on liki homma. Jos joku vielä tarjoilee meikläisille tähän paattiin yhdeksän kermaa, niin sit se on siinä ja me pääsemme sille levelille sata. Siinä on nyt yksi, nyt ei meitä pelasta tässä vielä Hei, millään tavalla. Right. Me tiedämme sen sit kun tohon ilmast ilmestyy, niin mä en muista vieläkään mikä niin on. joskus väitin, että se oli joutsen, mutta sitten mä ajattelin, eihän se joutsen, koska eihän joutsen juuri lennä. Vai lentääkö joutsen? En mä tiedä. Joutsenhän on niinku vesilintu. Osaako joutsen lentää? Laoliotse lentää lähes äänettömin siivenistä kuin vertkyhmät. Joo, mutta en mä nyt siitä, ole, ei sillä väliä mikä joutsen syö, kunhan se lentää. Joutsenet voivat pitkän kalvonsa asioista syödä ja ruokaa kohtalaisen syvältä. Ne ovat raskaita lintuja, joten niiden lentolähtö on työlästä. Ja joskus nimittäin väitin kiven kova, että se lintulajike, mikä tähän sitten tulee ilmaantuu, kun se viinen boksi täytetään, on joutsen. Mutta sitten mun mielestä se ei ollut joutsen, vaan se oli kyyhkynen. Vai pelikaani? Mä mitä mä väitin, että se Vaitin, että se oli pelikaani. Kyyhkynen joutsen pelikaani. Lokki. Lokki oli kans yksi vaihtoehto. Lokki se nyt ei ollut. Mikäköhän se on? Mä en nyt ole, en, mä en ole mikään tämmönen niinku kas, lintutieteilijä varsinaisesti. Ja varis on semmonen, että se saattaa just, just sen mä saatan tunnistaa, mutta siihen se on. Sitten on kaikki tiaiset. Sinitiainen, munatiainen, keltatiainen, hömötiainen. Ja tota noin, na, niin mitä muita siellä on sitten? Puutiainen. Onko se vasta kuin Mä rupesin kanssa miettimään, miettimään tässä kai semmonen on. Se on. se on aika hieno nimi muuten keltatia. Mun se on paljon hienompi nimi kuin sinitiainen tai, tai tämmönen, mikä muu tämmönen, mitä niitä nyt on kaikkia. Kaikkia siinä. Koskas tulee seuraava mainos? Minuutti 34 sekuntia. Sit siinä se ratkaisun paikka on. Siinä se ratkaisun paikka nyt on sitten. Voi siis meillä olisi se ratkaisun paikka nyt varmasti. Jos mä menen nyt farmille, Level 26, Wind Sheep jolla lymyää 10 timalt, ei se ollut tää, vaan se oli taso 28 v, hän, joka tota, omistaa 110 timanttia ja me voimme täällä tehdä tän ratkaisun näin hyvin antiklimaksi, mutta tota... Nyt, nyt ei ole väli, nyt ei ole väli. Tää tuolta yksilö meille 100, ei yhdeksän kermaa ja se riittää meille. Me tulemme vihdoin saattamaan sen paatin sitten pois ja me olemme tason sata farmareita. Ja tää video tulee päättymään siihen, kun mä otan sen kultaisen puun. Otan sen. Mä vastaanotan sen oikein kauniin lahjan, kultaisen puun. Ja tota, ilolla vastaanotan. Niin se ei vielä täällä. Mä olin nyt ihan, mä en pysy tässä nyt oikein enää housuissani. Koska mä olen sen verran nyt taas vähän kupsahtanut tähän peliin, että, että Tää peli on kupsahtanut siis meikäläisen mielestä. Niin nauttikaa näistä keskustelusta, näitä videoita ei nyt paljon enää tule. Mä väittäisin jopa, että tulee tämän jälkeen yksi video. Ja sit se on kyllä siinä, ainakin siihen saakka kunnes, niin, niin tulee joku iso päivitys, joka muuttaa tämän systeemiä ei vaan enää. Ja tää on nyt oikea, oikea, hetki alkaa tätä nyt lopettelemaan, kun päästään tuonne sataselle. Mikä se oli? Se oli taso 28. Se on täällä jossain. Kyllä sieltä tulee mennä eka taso 29 ja näin poispäin. Siinä hän on se varmi, joka lopulta tämän level-oppamin taso 100 meille takaa. Long story, long story. Siinä se on! Tämä paatti on valmis lähtemään. Ankkurit ylös ja nyt lähdettiin. Lähdettiin kohti tätä niin, niin osu siihen kalastuslaivaan, Se menee aika liki, en ole koskaan huomannut siitä kyllä. Se vielä vähän heiluu siinä nyt, kun tuolta ilmavirtoja sieltä. Mutta sinne se läks, läks menemään se paatti. Ja näin, siinä se on. Me tulemme nousemaan sataan askeleeseen. Ja sieltä tulee meille riittävän määrä XP. Kuvitelkaa, jos se ei tule, mä oon laskenut tämän väärin. Mutta kyllä sieltä tulee hei meillä riittävän määrä XP. -tä. Viemään meidät tasolle sata. Lähdetään liikenteeseen täältä mäen juurelta. Siinä on meillä nyt tommonen toinen mesta. Otetaan uudestaan tuonne sokerimyllyyn, kun ja Sitten otetaan tämmönen akkilitirengas. Sitten löytyy tommonen... Öö, parhaat ei jo nähnyt tieto, tietokone, lentokone. Ja sitten, nyt se tulee, siinä on Tomi Boosteri ja 000 XP ensiksi. Tuossa on kyllä se Tämä meille ei vielä riitä, yksilöt hyvät. Sitten on tullut aikaa. Elokuusta 2016 lähtien meikläinen on pelannut heiliitä pääosin vain saavuttaakseen tämän päämäärän. Noustakseen kolminumeroiselle tasolle. Tasolle numero 100, et hundra, yksilöt -hundra. Se tulee täältä. Hela torstaina 2023 toukokuun 18. päivänä. Sieltä se tulee ystävät hyvät. Tämä kirjataan ilon ja onnen päiväksi. Siinä meillä keskellä lymyää kaksi laajennuslupaa. Niillä mä en mitään tee. Sitten on 65 000 kolikkoa. Niillä mä en varsinaisesti mitään tee. Mä kiinnostaa, että oikealla lymyävä 270 000 XP. -tä, sininen tähti. Tämä tähti loistaa siellä heti, kun me painamme siitä. Siinä se on molemmat tason 100 farmareita, yksit hyvät. Se on tapahtunut. It's happened immediately. Piirakka kastike, 25 minuuttia. Suklaa piirtely, 40 minuuttia. Tropiikin fondue, 35 minuuttia. Uppopaisitut makeiset, 15 minuuttia. Kultainen puu, tason 100 koriste ja 50 timanttia. Joka on siis oikein muuten loogista, että kun sä pääset tasolle 100, niin sä saat 50 timanttia. Sitten kun sä olet esimerkiksi sä olet 30, sä olet hetken pelaamatta, niin sä saatkin 80 timanttia. Joka tapauksessa siinä se on. Me olemme tason 100 farmareita. Huh. Siinä se on. Se on tapahtunut. Se on tapahtunut. Ja nyt niin, niin... Missä se on se postimies? Miksi se tuu tänne? Se on reikin ei se ole postimies. Se on luistunut on lännestä nyt, kun sulle tota Alfred, hei. Missä on mun puu? Alfred the postman. Alfredi, missä mun puu on? Missä mun puuni on? Vai pitää, se täällä kaupassa mukaan? Ei kyllä se tulla. No se oli ihan toimituksena. Pitäis tulla. Mähän voin hakea sitä täältä nykyään näillä on ominaisuuksilla. Kultainen puu. Mikä toi oli? Polku. Ei. Ei, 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 ei. ALFREDI! Älkää tehkö, vai pitääkö nyt erillisellä videolla vielä hommata se kultainen puu? Mä olin kahdessa virvoituksessa. Mä en tiedä, miten kukaan voi pelata heideitä 40 minuuttia tekemättä noin vähän siis. Mitään hyödyllistä. Ää, nyt niin, niin... Miksi se Alfredi nyt ei tule? Miksi se tekee mulle? Mä nyt kuitenkin pääsin tänne, että eikä se ole vielä niinku uskonut ittekään, mitä on tapahtunut. Mä arvasin, että alkaa tämä hemmetin pelleily taas. Tietenkään se ei voi sitä antaa. Loppukohta tästä nyt sitten akut taas koko laitteessa. Mun täytyy lopettaa ja ottaa se seuraavalla kertaa. jos se ei se nyt sieltä helkari soikoon ilmaannut. Se on vähän esimerkiksi sitä farmia ja sitten takasi. Sieltä se tulee! Siellä se on! Hän, hän laskeutuu! Hän laskeutuu, hän laskeutuu. Kantain vasemmassa kainulossa on boksia, jonne hän on onnistunut näppärästi sullomaan valtavan kokoisen puun. Kultainen puu. Se on, se on siis raskaasta tekoa. Siinä on siis kyljessä semmonen siis penkki, johon on kaiverrettu sata. Sata. Siinä on. Ja kohtes tulee. Siinä se on. Mitä se sanoo mulle? Hei, Axel, se on Onnittelut... Anno, Taso 100 huutomerkki. Hei Akseso HD. Onnittelut tason 100 saavuttamisesta. Saat tämän aamuuhtavan koristeen. Kiitokseksi tuestas. Kiitokseksi tuestasi. Palautteestasi. Ja ennen kaikkea heidän pelaamisesta. Kiitoksia ny. nyt. se meni sinne. Ja mihin me sen nyt tungemme? Tähän se sitten huipentuukin, kun me mitä mihin <laughs> tätä läävää me tämmönen koristeen kehdotaan tunkeen. mutta ei enää pääse, otetaan toi pois. Ja siihen se menee. Ilokone veksi nyt tärkeimpiä bisneksiä, hei valitettavasti. Siinä se on. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Mä päättelen. Kiitos kun katsoit, Jätä tykkäys, jos pidit. Tilaa kanava, jos tuosta vielä tehnyt. Ja me nähdään, me nähdään tulevien videoiden parissa. Heidän osalta uskaltaisi väittää, että ainakin yksi vielä tulee. Ja sit, kun te sanottu, niin mä en lyö niin lukko, että tämä loppu sen jälkeen niin täysin. Mutta sitten sen jälkeen kyllä ainakin lakkaa siihen saakka, kunnes tulee joku mullistava päivitys, jos on tullakseen. Näkemiin.